Terve! Ja heipä hei, se on Sakkeplays täällä taas. Tervetuloa tänne Fortnitein pariin. Fortnite Chapter 3 pariin. Joo, Fortnite Chapter 3 alkoi eilen joskus illalla kello 7. Vai eikö se oli kello 5? Tosiaan mä aloin pelata tätä peliä ihan sikana. Mä oon 43 levoa, koska mä ostin ton Battle Bundlen, niin mä sain 25 levoa siitä. Tosiaan, me saatiin kokonausmappi, kuten näette. Mä oon käynyt kaikissa paikoissa, jossain Landparkissakin on käynyt täällä jo. Ja tosiaan pelataan Fortnitein chapter 3. Tässä tapahtuu aika paljon kaikkea uusia asioita. Mun mielipide tästä tällä hetkellä, panna Veikko Redia. Niin mun mielipide tästä seasonista tähän mennessä on erittäin ristiriitainen. Siis tää mappi, mä voin sanoa jo ihan suoraan, mun mielipide, muistakaa katsojat. Tää mappi, mikä tässä on, on parempi, mitä chapter 2 alussa oli, se ennen kuin tuli Agents ja sun muita. Mun mielestä tää on parempi mappi, nää paikat on kivoja sun muita. Mun toinen mielipide. Mä sanoin, että mä kiroilen. Vitun tryhardit. Vitun tryhard pelaajat, saakeli hikiset kusipää paskat, sanotaan vaan tollain suoraan. Siis niitä on ihan sikana. Mä oon pelannut varmaan 70 peliä jo. Mä pelasin eilen 4 tuntia, silloin kun se tuli. Tänään on mulla 3 tuntia. Ja tänään päivällä, mä koitan tätä videota illalla tosiaan, mä pelasin 2 tuntia. Ja mä en oo sanonut vieläkään voittoa. Veikko on sanonut jo ehkä 2 voittoa. Mun muut kaverit on saanut jo 1 tai 2 voittoa, mutta mä en oo saanut voittoa vaan vielä mitenkään. Mä oon saanut 3 voittoa. Mä en ymmärrä miten. Mä oon ollut kerran toisena. Mikä mun kolmas mielipide on, että mä en tykkää näistä aseista kauheasti mitä tässä on. No on ihan okota jotkut. Näihin pitää vaan totutella nyt. Tässä on mennyt tosi vähän aseita. OP-haulikko. Joo. Tai no mikä? Tarkoitan siis SMGtä toisin OPS. Mä en tiedä mikä sen oikea nimi on. Se oli joku Stinger SMG. Kaikki haulikot on ihan täyttä paskaa. Älä kiroile mun videoilla. Mä saan kiroilla ainoastaan mun videoilla. Mennään tosiaan Sleepy Sounds, joka on tommonen rantapaikka. Tää peli on tosiaan Unreal Engine 5:llä, että vähän näyttää jollain effekteillä vähän paremmalta. Sit oli se joku AR. Ei tänne tuu. Yhenty, 2 tyyppiä. Noni, jos saadaan ne, niin hyvä videon alku. Se tuli 2 AR, MK7. Siinä on first personi siinä aseessa, on voi näyttää sen, mä löydän sen jostain. Sitten tuli toinen AR. Onko veto, että me kuollaan näillä tyypeillä? Nyt ette sano mitään tommosta, niin me otetaan törhimoodi päälle. Mun pitää vähän keskittyä tässä nyt. Tosiaan siinä on tää AR, Ranger Assault Rifle. En tiedä, tää on aika huono AR mun mielestä. Semmonen heavy AK, mut vaan nerfattuna. Vihreä, eikö mulla oli jo vihreä? Hyvä, vielä yksi. Mä tuun auttaa nyt, jos me löydetään se toinen. Tää Stinger SMG, se eli... Se meni tonne rantatalolle. Tonne. Tää on muuks lempipaikasta. Tää on tosi kiva paikka tää. Tää on aika iso paikka tää. Sleepy Soundi. Niin tosiaan tää Stinger SMG on ihan saakelin OP. Voin esitellä tätä kohta. Koska mä käytän tää mieluummin kuin haulikkoa. Ja sininen, ui juma. Chuck Splash. Ja mä jätän löytää telttaa jostain. Tässä on tosiaan telttoakin näkyä. Veikko. Tano, et sä tarpeeksi lähellä. Mä käytän näitä. Sori, vasta minisildei tuolta 6. Näin. Se on tossa. Tuo ottaa. Me ei kuolla tälle nyt. Me pelataan nyt niin tällä. Yhdellä äijällä voida kuolla. Siinä on 2 tyyppiä. Odan yhden sildi. Et sä nyt pelä mitään sildiä, se on tossa pihalla. Tää on pakko saada, Veikko. Odan yläkerrassa. En mä tiedä missä mä oon. Mitä hitto? Mistä sä tulit? Tää varmaan teleportas mun boksiin tai jotain. Mä en tiedä mistä tää tuli. Mistä tää tuli? Tuossa on muuten Kasulutsui. Tää on uusi hiili, että me voin näyttää tätä kohta sitä. Mä en vaikka tiedä mistä tää pelaaja tuli tähän mun boksiin, mutta mä tapoin sen ihan helposti. Se afkas. Kaikki tapettu. Yes. Hyvä Veikko. Siis se yksi tyyppi oli mun boksissa. Se tuli jostain. Se ei tullut seinän läpi eikä katosta tai mistään. Mä taisin pullita sen ympärille boksissa. Aina tyyppi mä huomaan. Ranger. Mä haluan se MK. Voinko mä vaikka näyttää se MK tähtäintä jos sulla? Tossa. Tosiaan, mä voisin esitellä tossa. Tossa on MK7 Assault Rifle. Siinä on semmonen juju, että kun sä tähtäät tällä, sulla menee Fortnite First Personin, kuten näette. Tällä. Tää on ihan saakeli nopea. Assault Rifle. Joo, tässä ei tosiaan voi se apua. Ai, tässä on liukuminen, mun oli sanoa teille. Tässä on MK7. Mulla on tää Castle Juice jo. Mä en kerkeä selittää kaikkia asioita vielä tässä. Tässä on niin paljon asioita. Niin tosiaan, jos painat tätä kun sä juokset ja painat tätä kyykkynappia, niin sä voisit slidata tällä.
Se on tosi hyödyllistä, että sä pystyt liikkumaan nopeammin ja alamäessä varsinkin se on tosi hyödyllistä. Laita puutesti katsojille. Mikä? Puutesti. Ah, puutesti. Ei täällä ole semmoista puuta. Eiku, oi, toi on, ei toi ole se. Se on semmonen vaalea puu, se mikä kaatuu. Tää ei oo semmonen kaatuva puu. Raptorit on ihan perseestä. No ne on ihan niin kakkoja. Tosiaan mönkijät on tullut takaisin, haluatko sä tulla kyytiin, Pekka? Tötöt. Joo. Ja autoja löytää ihan sikana nykyään. No, musta tätä löytyy sit vähemmän, tai en mä tiedä. Mönkijät on siitä hyvä, kun nää kulkee niin nopeita, kun tätä puu sitten huisaakeli. Ja ne liikkuu millä tahansa maastolla yhtä nopeasti mun käsittääkseni. Näillä voi käytössä lentää. Hei, tuossa on kristalli, mä voisin ottaa se. Mulla on tosiaan Battle Pass nyt. Sain se ilmoiteks, kun oli Fortnite Crew. Mennäänkö Shifty Shafti? Shifty Shafti. Vaikka. Tästä ei kuolla siellä. Ui ui, nyt entä? Apua! Tulee pikkusen pisteitä. Boom. 100, nice. 164. Au. Jotta ammutaan Shiftillä. Ainakin kaksi pikkuria taisi olla se. Ah, ampuksiko se nipulla? Tää on first person peli. Oli, mä sain se. Häh? Mä en osu tällä. Tässä on recoil tässä, kun tällä tähtää kauas. Okei. Ei tää mitään damakea tee kauas, mutta... No joo, mutta ampuu tosi nopea, teka on hyvä asia. Takana mulla ammutaan tuolta. Tuo sillakin taas olla tyyppi tuo sillan alla. Mä taisin nähdä. No. Tossa. Varoita meidän selkää ei tuttu ketään. Se oli kaatuva puu, kuten näette. Apua! Niin on. Kato selkää sitten. Tuo vuorella. Ah, tuolla. Mitä mä en osu tällä nyt yhtään? Toki on kuvaa videota, niin mä en saa osuttua tällä. Siis miten mä en osu? Mä en pelottele aseella varmaan ikinä näin huonosti. Oikeestikka. Mä join toi hiili. Lopettakaa se tiputtaminen. Siis mä en oo varmaan pelannut ikinä tällä aseella näin huonosti. Knokkasi! Mennä sinne! Tää päätän tän puukannon. Ui saakeli. Tuo! Mä tiputan. Joo, tää on ihan puuha päte. Osui. Tämä on mun ohi. Mä oon sanonut yhtään tällä haulikolla. Aika narko mun naimille katsoa, että se on mitä on. Se on varmaan tullut aika selväksi, jos ette kattonut yhtään mun Fortnite-videota. Älä ota sen veneen huomioon, mä tarvin hiiliä ihan sikana. Mä tarvin nyt sen löytää se saakeli juttu. Hei, Mets Misti, Vekko, haluatko sä? Ei, kun mä tarvin hiiliä. Tää on tossa semmonen uusi suihkepuoli, joka hiilaa, kun sitä voi käyttää niinku vihollisia. Eiku siis ystäviin ja sitten ittees voi käyttää sitä. Tää on tosiaan tämmöset, että vaaleapuut on kaatuvia puita. Mennäänkö Veikko tuonne järveen? Laitetaan tää, kuten tehtiin viime pelissä. No niin, sitä pitää vähän lyödä. Ai, siinä on toinen puu. Sinä pystyy kuljettaa. Niin lyömällä, ei sinä tuttu saa kunnolla. No niin. Mä enää puroon! No ei. Älä mennä noin! Ui! Mennä sivuttaa. Apua, mä oon täällä päällä. Mitä? Tee uimahyppy tänne. Näin. Tehän sama juttu kuin viimeksi, otetaan autot. Kontenttia. Tää liikkuu täällä järven mukana tällä. Osui. Voi vähän auttaa. Joo, mä tarvitsen käyttää hiiliä. Laita jo armonet wall trappe. Käytä vaan, jos pelottaa. Hei, mistä se tuli? Mulla oli katossa armonet wall... Mitä? Mulla oli katossa armonet wall trappe. Mistä se tuli? Tän nimi oli Kuukie Crap. Eli keksi paska. Ko? Se SMG. Se on ihan saakelin OP. Varo. Joo, ei tästä tuu mitään. Onks sulla armoret wall trappe? Hyödynnään niitä, jos sua arvostetaan. Joo. 11. Mennään vielä toiseen peliin, koska miksei. Mennään vaikka Halloween tässä pelissä, toisessa pelissä nyt. Siis mä en ymmärrä, miten me pitäis saada voitto tässä. Siis koko... Kyllä te varmaan katsot ymmärrätte. Tai ette te varmaan ymmärrä, kun te ootte tämmösiä pro-Fortnite-pelaajia varmaan. Ja katsovat. Just tämmösiä niinku, mitä meitä vastaan tulee. Mut siis mä oon tämmönen PlayStation-pelaaja, ennen oli Switch-pelaaja. Siis mä oon ihan botti Fortnite. Sama samat tämmösiä PC-pelaajia, jotka on niin tryhardeja. Siis mä haluan vaan yhden voiton, mut mä en oo saanut yhtäkään voittoa, vaan mä oon varmaan tätä chapter 3 jo 8 tuntia yhteensä niinku tunteina. Aamma siihen. Halloween eteen. Tossa on tosiaan riftejäkin 3 kappaletta. Ja nää tämmöset visitortyypit ei oo vihaselle niitä ammu tässä kohtaa. Kuten tällä, en mä vitti ampu. Mennään sinne holvi. Eli täällä. Tässä bounty, mä otan bounty. Vaikka iso virhe.
Eli tosiaan tähän tarvitaan kahden ihmisen naamaskannosta, kuten näette. Lukku menee auki, ja vanha kun on sireniä, niin mä menen ne! Mä menen sua ennen sinne holpi. Tänne tulee tyyppi. Voi kakka. Hei, Veikko! Pitäisikö mennä tänne piiloon taas taakse? Kato. Jos se tulee tuonne holville. Tanssitaan vähän. Mä tein tällä. Niin mä saan MK7, niin. Se ei tainnut tulla tänne. Mä ajattelin, että se tulisi tuonne holviin, niin mä tain mennä sen selkään tosta sillä lailla. Mä tein sillä lailla kerran, jos oli hyvä taktiikka. Mä sain Epic MK7, aika kova. Heti olit sanomassa legee. No sieltä se tulee aina. Mä oon sieltä teltan teltta. Nyt. Onko sä tyhmä? Teltta. Teltta. Mä tainnut ottaa teltta pakkausta. Oho. Ammoin vähän kanssa. Tosiaan telttaa voi varastella pelin välillä asioita. Mulla on täällä apua. Mikä se oli? Mä menin piiloon tänne. Mulla on pickbody. Mä tein se invi. Mulla on täällä 3 minisildiä. Jos haluat ottaa. Haluatko sä ottaa nää invi? Siinä on tällä hetkellä yksi. No on sun omia tavaroita, onko siellä mitään laitettu? Tosiaan, jos mä laitan tänne vaikka nytten mun aseen, tai vaikka tämän Epic MK:n, niin ensi pelissä se on siellä se Epic MK. Mä voin ottaa sen tuolta teltasta. Se ei tarvitse ottaa sama teltta, mä tapaan tän jutun. Ammun ohi. No niin, nyt liuutaan Veikko. Veikko poika, nyt lähtee liukuminen. Helikopteri. Mä otan tästä vähän vauhtia. No nyt lähtee, hui saakeli! Moi Veikko. Tuolla ylhäällä on ollut kai väkeä vielä, no. Tää on tämmönen joulubensasema täällä. Mä täytyy olla tässä vieressä just äsken, niin oltiin muuten. Siljaa tuli neljä siljaa, herranjumala. Otapa poika siljaa, mä etin ikkunaa päätän noin. On täällä hakataan laamaa, mä kuulin ammuntaa. Mutta täällä hän siis pavana aina laama tänne yhteen paikkaan. Nää on tosiaan niitä kaatuvia puita, mitä tässä on. Mennään, hakataan nää tyypit. En mä tiedä, kuinka se suunnitelma tulee etenee, mutta no. Hakataan ne vaan. Se laapa pääsi karkuun, lol. Nyt lähtee! Se on 10 HP, mä osuis niinku lasia. Selvä pyy. Kerran pitäis osua. Mä ajan tosta läpi, no niin. Jos se on, kerran pitäis vaan osua. Oi, se on tossa! Mä sain! Va? Jos toi on se lovi myös vai? Onko? Juu. Se hiilaa! Oi, se on kräkätty! Se oli shieldia, mutta se on kräkätty. Mulla ei enää raksa. Tiskään pian vaan. Siellä? Sä otti 22! Mä tiputanko sun? Tuolla. Tänne! Purata! Sai! Hyvä. Juoda vähän silleen. Mä tarvitaan big... Sillä oli yksi tommonen. No sitä turha varastoida. Mä otan sitä big body. Mikä eksytikö se? Se myöni kuum sniperia. Sähän tykkää tästä, Veikko. Kun niin, se oli se Klinger. Niin, tää ampuu niitä Klingereitä. Tää tekee 70 damakea, mutta... Mun on pakko ostaa. Maksaa 600 kultaa. Mutta tää on niin... Niin tossa oliko snipun kuten? En mä tarvi, mulla on maksimit. En mäkään tarvi. No. Minne mennään? Mennään... No en mä oikein tiedä. Me ollaan koko tää video oltu. Tuntuu, että me kuollaan ekalle tyypille, joka me tämän jälkeen nähdään. No hei, mä voin tarjoa sulle uuden tammutti, jos pelataan joskus myöhemmin vielä. Mulla on kuitenkin kultaa 800. Tää on ihan rikkinäinen paikka. Mä oon koko video oltu täällä mapin yläosassa, mutta vaikka mä voin varmaan tehdä toisenkin videon tästä joskus myöhemmin, jossa mennään tänne alaosaan näihin paikkoihin. En mä nyt kaikkiin paikkoihin pysty ländään videossa mitenkään. Olko tää muuten... Mä käynyt tällä pensaassa. Mä... Siis katso tätä, Veikko, kuinka kauniilta näyttää. Tätä lumisadetta ja tota... Sulta ei varmaan näytä ihan tältä, mutta... Kyllä huomaat, että Unreal Engine 5. Osittain. Tää on ihan saman näköinen kuin Chapter 2, niin mulla on mitään eroa. Siis täällähän tulee semmosia meidän lumipuuskiakin, jos et oo mukaan huomannut. Semmosia, että... No joo. No mä en tiedä, näkyykö sulla sitten niitä ollenkaan. Mä voisin parantaa tehdä tästä leikkiä. Jos mä haluun sinisen striker-pumpun,
mun sinisen, niin maksaa 300 kultaa. Joo, mä maksan 500 kultaa, mä saan tehtyä Lege MK. Mä kuulen kuitenkin tän kanssa. Tää... mulla meni kaikki kullat tohon, Peikko. Nyt mulla on Lege MK:ssa jo edes aaren kutee paljon. Onks sulla aaren kuteet rapata? No... en mä halu antaa, kun mä käytän itekin niin paljon. No niin, tää MK tuhlaa tehdä sikana. Mä en näe täällä mitään. Täällä on joku saakeli lumisumu. Tai että me kuollaan näille, jotka täällä tulittaa. Joo, tosiaan tuolla on Tilted Towers tässä kohtaa myöhemmin. No niin, no, tähän tulee Tilted Towers viikko nelosella tätä seasonia. Se on konfirmattu jo, ja se on varmaa tietoa. Tää on vähän jääkökkäreitä. No, ne on varmaan niitä Tiltin kerrostaloja siellä sisällä varmaan, jos ne on niin korkeita ne kerrostalot. En mä varma. Tämmönen pieni teorian poikainen vaan. No niin, onks täällä jossain tyyppejä? Mä oon valmis taistelu. Sata. Tuolla! On mennä. Tossa. Hyvä. Nuotiolla ei oo enää ketä. Opa, on! Mä sain melkein kräkättyä tonne yhden tuo tyypin tuo. Se on melkein kräkätty. Kräkätty! Ammun yhden klingerin sinne. Hyvä. Varo! Älä kuole, Veikko, se aseen kanssa. Mä tiedän, että sä varmaan kuolet, mutta no. Ei saakeli. Pidä shieldia. Mä kerkeen. Ne poraa niin paljon! Enempää mä en kerä. Kerkeä. Saatko se? Se on kräkätty, se. Mitä ladata nää aseet? Näissä aseissa menee pitkä aika, ladataan aina. Niin. Tämmönen pilvenpiirtäjä. Ei oo muuten yhtään tryhardia kats. Mitä?! Veikko, mä en tiedä miksi mä tipuin. Älä kuole. Mitä?! Miksi mä tipun alas? Okei. Ei, kiitos. Ei herra jumala, mä en tiedä mitä tuo tapahtui. Ihan saakelimoinen fightti. Mä en ajatellut kuolla tälle tyypille. Se on aika huono idea, koska... mä en kyllä haluais. Mä ois pallut tossa kohta. Mä tuun sinne ylös. 120! Toi äijä kuoli. Rip! Joku lähti launchpadilla. Mä en tiedä, onko se tulossa tänne. Osuin kerran. Saatko sä tapettua sen tyypin? En saanut. Se... tuolla sitten tyyppää! No se takanakin on snippulla tyyppiä, että varo nyt vähän. Tossa... oi! Osin se kuolee siihen klingeriin! Ei kuollu! Itto! Se on... ne molemmat on jotain 20 HP-sia. 20 HP-si! Ui saakeli. Noniin, näyttää niille mistä... mistä Veikko Claw Place Duo on tehty. Mulla on tää surkee shotgunia, mut mulla on SM, joka on ihan sekä on. Se on tuo teltassa piilossa! Se on tuo teltassa! Mikä te... ah! Hyvä! Sinne meni! Saamari! Varo! Mistä? Älä please kurkkaa mua! Ah! Tässä! Se on tässä väen alla! Siä! No älä nyt. Taas se voittopeli, Veikko, kuule. Tuo Veikko! Ei saakeli, miten mä osu? Knokki! Mä en tiedä, miten mä knokkaan sisään, mutta no. Knokki kun knokki. Miten mulla on näin huono aimi täällä? Siis mä oon pelannut tällä asialla paljon. Aamulla loppu kuljettessa MK:ssa. Onks sulla ammo? Mulla on 600. Droppaa nyt siitä vähän, ainakin pari sata. No. Tää on ihan hyvä alku. Älä lopu akku mäkistä, please. Kruunu, yes. Sä sait sen. Sori, mä otin sen. En mä tarvi niitä kruunua. Osui, siinä on klingeri kiinni siinä äijässä. Oi, se kuoli. Hyvä. Mä rakastan tätä asetta, tää on niin OP. Veikon lempis nipu on toi boom sniperi. Mäkin otan snipuun vaan, koska mä tarvin sitä nyt tosi paljon. Mä kerrotaan kommentin, jos voitettiin vai ei voitettu tätä, jos akku loppuu, noin. Kräkätty! Et mene! Räjäytä se! Se kuoli! Yes! Hyvä! Mä oon mun siihen yhden klingeri. Peresi saa kringeri. Klingeri. Kuoli. Noni, come on. Tää on voittopeli. Yksi duo, Veikko. Saaks mä mun voiton? Mulla on 6% mäkin sakkoa. Nyt! Eiku! Tää, jonka mä tapoin, niin sillä on vielä
Otetaan 4 täällä, Veikko. Te on aikaa millekin semmoisella. Osoin pari kertaa, se on meikä, se on tullut kräkättyä nyt. Ota, ammu. Totta kai. Tako. Jos se pyrkkaa, mä oon heduun sitä tällä. Mä menen sinne, mä en jakso. En mäkään. Taas tää hito puuha, pete fightti. No, ne on vähän yleisiä näkyä. Tässä! Veikko! Se on kräjätty! Hyvä! Yksi tyyppi! Onks tää oikeesti mun voittopeli? Mäkin saan 5%! Mäkin saan 5%! Tää jää cliffhangeriin varmaan katsojille. Vedän alasäkkiä! Joo. Se tulee! Please! Anna tää mulle, Fortnitein tekijät. Osoin pari kertaa. Mulla sykki sydän niin paljon. Mä oon pelannut niin monta tuntia, eikä tullut voittoa. Veikka tänne alas! Tuu alas! Auta! Hyvä! Yes! Sieltä se mun ensimmäinen voitto tuli! Mäkin saan 5% akkua! Me saatiin Veikko voitto! Mä en tiedä monta tappoa mä tuli, mä en välitä. Mä sain 2 tappoa, ihan sama. Tosiaan siinä, chapter 3, liikaa tryhardeja, muuten hyvä seasoni, vähän tyhmiä aseita, ihan kivoja aseita, vähän vaihtelee. Toistaiseksi piditte, muistella ottaa tykkäystä ja tilkkaa tämän laitokakilla päälle, no oikein ilmastaan tai hyvänä, ihan sama. Me nähdään ensi pidon parissa, ja siihen asti se on... Hei hei! Sano Veikko jotain vielä. Hei hei! Hei hei!